Yle Puheessa. Tiistaisin kello 1. Perttu Häkkinen. Ja oikein voitokasta iltapäivää teille kaikille ja lämpimästi tervetuloa tämänkertaisen päänavauksemme pariin. Minä olen Perttu Häkkinen. Tänään kohtaamme Jennan, parikymppisen opiskelijan ja yksinhuoltajan, joka rakastaa koiraansa. Rakastaa koiraansa jopa niin paljon, että harrastaa yhdyntää tämän kanssa. Eläinrakkautta vaiko eläinrääkkäystä? Sitä me pohdimme tänään, kun käsittelemme suomalaisen zoofilian kasvoja. Asiasta kanssani studiossa keskustelemassa Sexpo-säätiön toiminnanjohtaja Tommi Paalanen. Lämpimästi tervetuloa lähetykseen. Terve. Mukava olla täällä. No, lähdetään perusasioista liikenteeseen. Millainen ihminen on zoofiili? Miten zoofiili määritellään? No, oikeastaan tuohon kysymykseen, millainen ihminen hän on, niin ei saada mitään hyvää vastausta, koska on hyvin monenlaisia ihmisiä, joilla voi olla jonkinlaista seksuaalista mielenkiintoa eläimiä kohtaan, ja siinähän se määritelmä tulikin. Eli zoofilia on mieltymys jonkinlaiseen seksuaaliseen kanssakäymiseen eläimiä kohtaan, mutta se voi olla vaikkapa fantasioina ilmenevää, että kaikki ei välttämättä teekään sitä. Eli voi olla tällaista latenttia zoofiliaa tai passiivista zoofiliaa tai sitten aktiivista. Joo, yleensä käytetään niin kuin käsitteitä tämmöinen niin kuin kokonaisvaltainen taikka sitten osittainen. Että jos on osittainen seksuaalinen mieltymys, niin se on sellainen, että on muitakin seksuaalisuuden ilmenemismuotoja. Että se ei ole välttämättä niin tärkeä osa vaan seksuaalisuutta, mutta se on silti olemassa. Mutta sitten kun henkilöllä on kokonaisvaltainen seksuaalinen mieltymys, niin se on usein niin, että ei voi edes kiihottua kunnolla ilman, että jollakin tavalla tämä olisi läsnä tämä mieltymys. Eli toisin sanoen on ihmisiä, jotka välttämättä eivät voi myöskään kiihottua toisista ihmisistä, vaan heidän seksuaalinen suuntautumisensa on niin kokonaisvaltaisesti zoofilista. Kyllä, juuri näin on. Tämä on tietysti aika harvinainen ryhmä kaiken kaikkiaan. Että ylipäänsä tämmöinen kokonaisvaltainen tai eksklusiivinen fetisismi erilaisissa muodoissaan niin on hyvin harvinainen ilmiö. Mutta kyllä heitä monella tavalla meidän keskuudessamme on. No, Suomi on viimeisiä, tai oikeastaan jatketaan vielä tästä. Kuinka suuri prosentti ihmisistä on zoofiileja? Onko asia tutkittu Suomessa tai ulkomailla? Tästä on aika niukkaa tutkimusta ja se on hajanaista, mutta että kyllä me puhutaan siellä prosentin murto-osista, kun me lähdetään sitä varsinaista määrää etsiskelemään. Mutta seksuaalisia fantasioita on huomattavasti useimmilla, että seksuaalisen fantasioiden kuvastossa eläinseksi eri muodoissa niin on suorastaan yleistä. Että se löytyy kyllä selailemalla vaikkapa seksitarinoita tai ihmisten omakertomia fantasioita, niin kyllä se aina pompahtaa esiin. Ja sitten taas huomataan, että tietyllä tämmöisillä maatalousvaltaisilla, vähemmän koneistuneilla yhteiskunnilla, niin siellä voi olla esimerkiksi nuorten miesten parissa isokin prosentti, ihan joku 50% asti, että on ollut kokemuksia seksistä eläinten kanssa. Miten sitten, onko sitä tutkittu sukupuolijakauman kannalta? Onko zoofilia yleisempää miesten vai naisten keskuudessa? Sekin eroaa aika vahvasti tuon niin yhteiskuntarakenteiden mukaan, että yleensä maaseutualueilla, tämmöisissä tosiaan vähemmän kehittyneissä maissa, niin nuoret pojat on se suuri ryhmä, jotka peuhaa sitten niiden maatalouseläinten kanssa korvikeseksin merkeissä. Että heillä ei välttämättä ole erityistä mieltymystä, vaan se on niin kuin siinä vaiheessa, kun seksuaalisuus lähtee kehittymään ja ollaan hyvinkin hormonimyrskyn keskellä, että se mikä on siinä lähellä ja käsillä. Ja suhde-elämä voi olla hyvin läheinen muutenkin tämmöisissä tilanteissa. Mutta sitten taas on kaupungistuneissa yhteiskunnissa todettu, että nuoret ja vähän vanhemmatkin naiset ovat sitten niinku niitä, jotka touhua lemmikkieläinten kanssa. Että se on sitten ollut niinku naisvaltaisempi ilmiö kaupungistuneissa yhteiskunnissa. Sitä värittää enemmän just semmoinen jonkinlainen niinku lämmin henkinen suhde ylipäänsä siihen lemmikkieläimeen. Että se on hyvin tyypillinen kuvio. Tämä on mielenkiintoista. Haluaisin vielä kysyä yhden asian ennen kuin jatkamme eteenpäin, niin tästä mainitsit populaarikulttuurin seksuaalisen kuvaston. Ja itselläni ainakin tulee mieleen ihan tällainen klassikko kuin vaikkapa Beauty and the Beast, eli kaunotar ja hirviö, joka kenties kuitenkin, beasthän on ikään kuin peto tai eläin oikeastaan etymologisesti enemmänkin kuin hirviö. Kyllä.
Joo, tässä flirttaillaan, ollaan oikein niinku aika jännien tämmöisten risteymien äärellä, kun puhutaan Disneynkin filmatisoimasta pätkästä. Flirttaillaan kyllä tällaisella niin kuin eläinseksuaalisuudella ja rakkaudella ja aika vahvoillakin voimilla, mitä siihen liittyy, käsityksillä niin kuin tämmöistä alkuvoimasta ja niin kuin seksuaalisuudesta, joka kumpuaa sieltä. Ja eläinseksihän on meilläkin vahvasti tietynlaisessa huumorikuvastossa koko ajan läsnä. Että eihän sellaisesta lauta huumoria tai sitä pidetä mukana keskustelussa sellaista asiaa, joka ei niin kuin millään tavalla ketään kiehdo tai kiinnosta. Että kyllä tämmöinen kaksijakoinen eli ambivalentti suhde ihmisillä tähän aiheeseen on. Että samalla ällöttää monia, mutta samalla jollakin tasolla kiehtoo. Niin ja tässä eräs sellainen arkkityyppi, joka mielestäni on tällainen suomalainen maaseudun vanha poika ja juuri jolla on kumisaappaat jalassa ja lampaita siellä haassa, niin tämähän on hyvin sellainen perinteinen arkkityyppi, mikä suomalaisessa huumorissa tällaisista asioista vaikkapa Veli Puolikuu-sarjassa 80-luvulla annettiin. Ja tänään me testaamme tämänkin arkkityypin tai stereotyypin paikkaansa pitävyyttä. Mutta vielä yksi kysymys ennen kuin kuuntelemme ensimmäisen osan Jennan haastattelusta. Suomi on viimeisiä Euroopan maita, jossa laki ei vielä kiellä eläimiin kohdistuvia seksuaalisia tekoja. Tällä hetkellä EU-maista vain Suomi, Unkari ja Romania sallivat eläimiin sekaantumisen tekona, ellei siitä aiheudu kärsimystä, kipua tai tuskaa. Muualla jo teko on kriminalisoitu, niin mistä syystä lainsäädäntömme poikkeaa tässä suhteessa? No kyse on oikeastaan siitä, että meillä ei ole ollut semmoista tiettyä poliittista painetta tämän asian edistämiseksi. Joissakin maissa, niin kuin eläinseksin valtavirta maissa, Saksassa ja Tanskassa, niin on ollut tämmöinen tietynlainen poliittinen paniikki tämän aiheen ympärillä, ehkä jonkun yksittäistapauksen johdosta. Ja sitten siellä on liikkunut huikeita, mutta todistamattomia väitteitä vaikka eläinbordelleista ja muista. Että se on ollut vähän tämmöistä niin sanottua ad hoc lainsäädäntöä, eli asia on niin kuin pullahtanut jostain esiin ja sitten on tarttunut tehdä hirveällä hädällä jotakin. Et suomalainen lainsäädäntöhän lähti aikanaan siitä liikkeelle, se tuli tästä asiasta, että eläinseksin harrastajat on todennäköisesti enemmän hoidon tarpeessa kuin rangaistuksen tarpeessa, ja lähdettiin tälleen humaanilla tavalla tarkastelemaan tätä aihetta. Toki nyt ollaan tultu niin kuin seksuaalipsykiatriassa siihen tulokseen, että eivät he ole oikeastaan edes hoidonkaan tarpeessa, että mitään erityisiä niin kuin vahvoja perusteita tällaiselle kriminalisoinnille ei ole, paitsi jonkinnäköinen ihmisten kammo ja ahdistus tätä asiaa kohtaan, mutta se ei mun mielestä ole pätevä kriminalisoimisperuste. Ja näistä kriminalisoimisperusteista ja muusta vastaavasta puhumme hivenen myöhemmin tässä ohjelmassa. Studiossa siis Perttu Häkkinen ja Sexpo-säätiön toiminnanjohtaja Tommi Paalanen. Ja nyt lähdemme tapaamaan Jennaa. Olen saapunut tänne Pirkanmaalle haastattelemaan parikymppistä opiskelija, yksinhuoltaja Jennaa. Jos lähdemme aivan perusasioista liikkeelle, niin missä vaiheessa huomasit olevasi zoofiili, eli seksuaalisesti kiinnostunut eläimistä? No ihan alkujaan tämä kaikki lähtee varmasti jostain yläkouluajalta, että kun oma seksuaalisuus lähti kehittymään, niin kyllä sen niinku sillain vahvasti huomasi, mutta sitä ei ehkä siinä iässä vielä osannut käsitellä niin hyvin kuin tässä iässä, että sieltä se on lähtenyt. Muistatko omasta lapsuudestasi, kuinka suhtauduit eläimiin tai millaisia tunteita eläimet sinussa herätti? Mä oon aina ollut erittäin eläinrakas, että mä muistan ihan pienestäkin asti, että oon mennyt silittämään ja kysymään rohkeasti koirien omistajilta, että saako tulla silittämään, että ne on herättänyt musta aina ihan suunnatonta iloa, että koirien semmonen perusluonne, joka nyt on mitä on, niin iloiset hännän heiluttajat ja muuta, että aina on tosi iloisesti heihin suhtautunut ja he on suhtautunut ihan samalla tavalla. Mitkä sinun mielestäsi ovat sellaiset suurimmat harhaluulot, jotka liittyvät zoofiliaan ja sen harjoittajiin? No ehdottomasti se, että monet ihmiset kuvittelee, että se on pelkästään fyysistä kanssakäymistä eläinten kanssa ja että mitään muuta ei tapahdu, koska se on paljon syvempää, että siinä on paljon tunteita mukana. Ja ehdottomasti sekin, että luullaan, että eläimiä satutetaan jollain tavalla, että se ei ole ikinä zoofilin tarkoitus millään muotoa. Että enemmänkin se
molempien niin kuin yhteinen nautinto ja ajanvietto ja siihen kuuluu tosi paljon asioita, ei missään nimessä mitään semmoista satuttamista tai negatiivista. Mistä sen tietää sitten, nauttiiko eläin? Eläimillähän käytetään nyt esimerkkinä koiria, että koirilla on tietyn tasoisia tunteita ja eläimillä yleisesti on seksuaalivietti olemassa. Koirilla on myöskin tämmöinen käyttäytymismalli, että jos koira ei jostain pidä, se väistää siitä tilanteesta. Eli kyllä se eläin väistää, että kyllä sen huomaa siitä, että ei se mitään pakottamalla ala tekemään. Viittasit tuossa, että itse tämä seksuaalinen kanssakäyminen, fyysinen yhteys on vain yksi osa tätä zoofilian koko palettia. Niin voisitko kuvailla, että nämä tunteet, joita sinulla esimerkiksi on koiraa tai koiria kohtaan, niin ne ovat luonteeltaan romanttisia? Mitenkä määrittelisit tarkemmin romanttiset tunteet? No sanotaan näin. Jos minä vaikka katson vaimoani, niin minä tunnen sellaisen tietynlaisen lämpimän aallon sisälläni, johon liittyy palavaa halua olla tuon ihmisen kanssa, mutta myös tällaista seksuaalista tunnetta. En osaa verbalisoida tätä paremmin, mutta tarkoitan kysymyksellä sitä, että kun sinulla on ollut suhteita sekä ihmisiin että eläimiin, niin ovatko nämä suhteet keskenään samankaltaisia? Muistuttavatko ne toisiaan, nämä tunteet, joita sinussa nousee? Kyllä, siellä on sekä samankaltaisia että sitten taas sellaisia tunteita, mitä ei voi verrata keskenään, että koiran kanssa esimerkiksi niin nautin hyvin paljon tuommoisesta työskentelystä, sen niin kuin yhteisestä tekemisestä, jos ollaan treenaamassa tai muuta, niin se yhteys, minkä saa koiraan, jos koira vaikka sairastuu, jos se pitää viedä eläinlääkäriin, niin huolestun hyvin kovasti, ihan kun huolestuisin oman lapseni hyvinvoinnista, että kyllä ne tunteet on tosi syviä. Koira on mulle kuin perheenjäsen, yleisesti ottaen mikä tahansa eläin on mulle kuin perheenjäsen, että pyrin pitämään hyvää huolta ja tarjoamaan sen kaikista parhaiten sen, mitä pystyn. Muistatko ensimmäistä kertaasi eläimen kanssa, näin fyysisessä mielessä, ja millainen se oli? Mitä tunteita se herätti? Muistan, se oli erittäin jännittävää ja pelotti ehdottomasti, että vähän semmoista häsellystä, niin kuin puolin ja toisin voisin hyvin verrata sitä ensimmäiseen kertaani ihan ihmisen kanssa, että hyvin samanlaiset jännityksen ja pelon sekaiset tunteet, että mitähän tässä nyt tehdään ja mitä tapahtuu, mutta kyllä se oli hyvin uskomaton ja unohtumaton kuitenkin, että kyllä se mieleen jäi. Onko sinulla ollut tällaisia syyllisyyden tunteita tai vastaavaa? On. Tästä asiasta yleisesti kyllä on, että tietenkin tämmöinen asia on vaikea lähteä hyväksymään, että kun yhteiskunta muuten on niin karusti sitä vastaan ja muista tuntuu, että monet ihmiset ei oikeasti ymmärrä sitten, että pelkästään fyysinen kanssakäyminen ei ole se juttu. Tunnetko muita ihmisiä, joilla on samanlaisia tuntemuksia tai mielihaluja? Kyllä tunnen. Osa heistä on ihan täysin tuntemattomia ja osa sitten taas sellaisia lähempiäkin tuttavuuksia. Onko teillä jonkinnäköistä yhteisöä, virtuaalista tai sitten ihan tällaista klassisempaan kanssakäymiseen liittyvää? Anonyymisti tosi paljon internetin kautta jutellaan, että on sekä suomalaisia että ulkomaalaisia keskustelupalstoja, jotka löytyy ihan netistä, että etsivä löytää kyllä. Ja sitten taas on näitä suljetumpia sivustoja, joihin yleensä pääsee vaan sitä kautta, että jos tuntee vaikka jonkun sivuston jäsenen. Onko näissä ryhmissä sitten sellaisia ihmisiä, joita sinä et hyväksy, jotka esimerkiksi haluavat satuttaa eläimiä? No eläinten satuttaminen ei kuulu zoofiliaan, että se sekoitetaan hyvin monesti tällaiseen toiseen ikävän alalajiin, kuten zoosadismiin, jossa tarkoitus on nimenomaan vain satuttaa eläimiä, ja se ei taas kuulu zoofiliaan yhtään millään tavalla, että en missään nimessä hyväksy sellaisia ihmisiä. Jos sinun pitäisi kertoa täysin ummikko kansalaiselle, mistä zoofiliassa on kysymys kokonaisuudessaan, niin miten kuvailisit sitä?
syvemmästä välittämisestä eläintä kohtaan on varmasti helpoin tapa ainakin aloittaa se keskustelu, että se on pääasiassa tunnepohjaista, että fyysinen puoli on todellakin niin kuin hyvin pieni osa sitä ja jotkut zoofiilit eivät esimerkiksi ollenkaan harjoita tätä fyysistä puolta, että heille se on vaan se yhteenkuuluvuuden tunne lemmikkinsä kanssa. Jos kuitenkin verrataan näitä tuntemuksia, näitä kokemuksia, minun lähiviitepisteeni on suhde ihmiseen, niin jos vertaan näitä ja koitan ikään kuin sitä kautta ymmärtää, niin meillä ihmisillähän on esimerkiksi useita sekä ystäviä että partnereita, niin onko zoofiileja? Ystäviä, kyllä, varmastikin, tosi paljon. Partneriin vaaditaan paljon enemmän kuin vain sellainen tutustuminen, lyhytaikainen tutustuminen tai muutama tapailukerta, että henkilökohtaisesti en voisi kuvitella fyysistä kontaktia tuntemattoman eläimen kanssa, että se vaatii sellaisen tietyn syvemmän yhteyden sen, että eläinkin luottaa ja että sinä tunnet eläimen ja luotat eläimeen. Oletko sinä pystynyt tästä asiasta puhumaan läheisillesi, siis sellaisille ihmisille, jotka eivät tiedä mahdollisesta zoofiliastasi? En ole pystynyt, että tämä aihe on tosi kova, niin kova tabu ja hyvin monella ihmisellä ei riittäisi ymmärrys siihen, vaikka kuinka lähtisi selittämään, että monet ihmiset muodostaa valmiin mielipiteen ja takertuu yhteen tiettyyn asiaan, esimerkiksi siihen fyysiseen kanssakäymiseen, ja ne eivät sen jälkeen on mielestäni turha yrittää selittää, kun he ovat jo muodostaneet mielipiteensä. Näin siis puhui parikymppinen Jenna, jota kävin viime viikolla tapaamassa. Ja kun utelin heti alkajaisiksi Jennan motiiveita, siis nimi ja ääni muutettu, kuten kenties arvaattekin. Utelin hänen motiivejaan tulla haastateltavaksi. Miksi hän haluaisi puhua koko tällaisesta aiheesta, joka on yhteiskunnassa niin raskas tai vaiettu. Hän totesi, että hän haluaa tietyllä tavalla tehdä valistustyötä. Studiossa Perttu Häkkinen ja Sexpo-säätiön toiminnanjohtaja Tommi Paalanen. Keskustelemme zoofiliasta, jotta ennen vanhaan tavattiin Suomessakin kutsua eläimeen sekaantumiseksi tai eläimeen ryhtymiseksi. No Tommi, sinä kun olet Sexpo-säätiössä töissä, niin ottaako sinuun yhteyttä paljon zoofiileja? Jonkin verran tulee yhteydenottoja, ei ehkä niinkään minulle, mutta meidän neuvontapalveluihin tulee yhteydenottoja henkilöiltä, jotka joko fantasioi tai heillä on ollut joitain kokemuksia, seksuaalisia kokemuksia eläimen kanssa. Ja jotkut on hämmentyneitä, jotkut kaipaa niinku semmoista yleisen keskustelukumppaneita samasta syystä, mitä Jennakin tuossa puhui, että ei oikein ole välttämättä niitä ihmisiä, joille voisi avautua näistä asioista. Ja sitten paljon ollaan huolissaan mahdollisesti siitä ympäristön reaktiosta tai siitä kokemuksesta, onko minussa jotain vialla. Tämän tyyppistä syistä otetaan yhteyttä. Nyt viime aikoina, kun tämä eläintensuojelulain uudistus on ollut käsillä, niin on ollut joitain zoofiilien, ehkä edustajien yhteydenottoja, että heidän verkostostaan, että mikä tämä tilanne on ja miten voisiko siihen vaikuttaa jotenkin, että he pelkäävät päätyvänsä rikollisiksi uuden lain myötä, mikä toki on ihan ymmärrettävä huoli sekin. Tässä vaiheessa lähetystä täytyy mainita, että jos teillä on aiheeseen jotain kommentoitavaa tai kysyttävää Tommilta, tehkää se huutolaatikossa osoitteessa yle.fi/puhe. Eli voisit sanoa, että siis nämä tunteet, jolla zoofiilit suhtautuvat valmisteilla olevaan lakimuutokseen, niin ovat ikään kuin, tai voi sanoa, että tämä keskustelu on kiihtynyt teidänkin päässä. Että eihin oteta enemmän yhteyttä tämän tiedon tultua julki. Joo, kyllä se jonkin verran vaikuttaa. Ei niitä yhteydenottoja nyt sillä valtavan runsaasti ole, koska ylipäänsä tämä aihe on aika arka ja ihmiset noin niin kuin eikä alan harrastajia nyt ole kauhean paljon Suomessa, että ei se ole sillä tavalla valtavaa se yhteydenottojen määrä, mutta kyllä se koko ajan näkyy. Mutta meidän neuvontapalvelussa asia näkyy niin kuin myös
tämän lainsäädäntöasian ulkopuolella niin tämmöisen neuvonnan tai niin kuin jonkinlaisen tuen tarpeena välillä? No, sitten lähdetään lakiteknisiin asioihin. Sinä et kannata tätä lainmuutosta. Tältä osin. Näin on. Miksi? Mun näkökulma on sellainen eetikkona, seksuaalisuuden tutkijana, että eläinten vahingoittaminen on ehdottomasti kiellettyä ja kiellettävää, mutta eläinseksi on niin monimuotoinen aihekirjo, että me ei voida niin kuin lähteä tarkastelemaan eläinten ja ihmisten välisiä seksuaaliset suhteita pelkästään vahingoittamisen näkökulmasta. Meidän pitää erotella, että mitkä suhteet ja mitkä jutut on vahingollisia ja mitkä taas ei ole. Ja me voidaan kieltää perustellusti ne vahingolliset. Ja ne on jo kielletty nykyisessä laissa, eli mitään uudistusta ei sen osalta tarvita. Mutta sitten taas sellaiset seksuaaliset suhteet ja tilanteet, jotka eivät ole vahingollisia eläimelle, niin missä on suurin hyöty kieltämisestä? Onko hyötyä sitten, että kriminalisoidaan niin kuin tätä kautta jonkun ihmisryhmän seksuaalinen mieltymys ylipäänsä? Mitä oikeushyvää me suojellaan? Mikä yhteiskunnallinen hyvä meillä on kiikarissa? Niin näihin kysymyksiin kaikki vastaukset tuntuu olevan enemmän tai vähemmän huteria. Että sen kokonaiskriminalisoinnin tueksi löytyy hyvin huonoja argumentteja. Ja sitä voidaan niin harukoida vähän semmoisella, että ihan nyt tässä pitäisikö meidän nyt tehdä Jennan toiminnasta poliisiasiaa ja yrittää pistää hänet putkaan ja oikeuteen. Tai jos meillä on se teinityttö, joka haluaa kokeilla oman seksuaalisen kasvunsa myötä tai puuhaa ja peuhaa jotakin lemmikki koiransa kanssa, niin onko se asia, että meidän pitäisi laittaa poliisi siihen mukaan ja pitäisikö meidän ruveta syytettä virittelemään? Kuka hyötyy? Mikä funktio sillä on? Että ihmisten omien ahdistusten ja inhoreaktioiden tyydyttämiseksi ei tarvita lainsäädäntöä, joka selvästi heikentää jo marginaalissa olevan ryhmän asemaa. Niin, ja ylipäänsä eläinten oikeudet, ja mikä sitten on hyödyllistä toimintaa tai vahingoittavaa, onhan tässä maassa esimerkiksi turkistarhauskin laillista, eikä toimintaa. Erittäin hyvä rinnastus. Ylipäänsä tehotuotanto. Me mennään katsomaan noita koiranäyttelyitä, niin siellä on sen sortista trimmausta ja hoonausta ja kouluttamista, joka ei mitenkään voi sanoa olevan sille koiralle esimerkiksi eduksi aina kaikissa tilanteissa. Tämä on hyvinkin tämmöinen myyttejä ja mielikuvia pursuava alue, jota pitäisi vähän perata ihan rauhallisella analyyttisellä ajattelulla. No, luuletko, että tällainen rauhallinen analyyttinen keskustelu, ottaen tämän asian ja sen väkevyyden tietyllä tavalla huomioon, niin on mahdollista tässä yhteiskunnassa? No se näyttää olevan ainakin mahdollista studiossa tällä hetkellä, että ihan hyvä niin kuin siinä mielessä me voidaan ehkä näyttää esimerkki, että mistä tahansa yhteiskunnassa vallitsevasta ilmiöstä pitää voida keskustella kiihkottomasti ja faktat edellä ja miettien ihan aidosti monesta näkökulmasta, miten tämä menee, kuka mistäkin hyötyy, minkälainen dynamiikka meillä on käynnissä. Ja seksologiasta on niin kuin ollut yksi tämmöinen pitkän aikavälin tavoite monilla muillakin asioilla. Me voitaisiin puhua ihan samalla tavalla mistä tahansa muusta seksuaalisuuden ilmiöistä, kun mennään parikymmentä vuotta taaksepäin, niin miten kiihkeä keskustelu joskus oli vaikka siitä, että saako naiset mennä yksin ravintolaan illalla. Että siitä oli varmasti kiihkeitä mielipiteitä ja näin ollaan tultu eteenpäin tässäkin asiassa. Ennen kuin jatkamme siitä, pitäisikö naisten mennä yksin ravintolaan, niin kuunnelkaamme historioitsija Teemu Keskisarjaa, jota Panu Hietaneva kävi haastattelemassa. Keskisarja on tutkinut väitöskirjassaan suomalaisen eläimiin sekaantumisen historiaa ja siitä säädettyjä rangaistuksia. Eläimiin sekaantumista on todennäköisesti tapahtunut aina läpi ihmiskunnan historian. Dosentti Teemu Keskisarja on tutkinut asiaa suomalaista näkökulmasta väitöskirjassaan, jonka nimi on Sekoituksesta järjettömän luontokappaleiden kanssa. Aivan aluksi täytyy kysyä historioitsijan henkilökohtaisia motiiveja. Miksi eläimiin sekaantuminen on niin kiinnostava asia, että sitä kannattaa tutkia? Siksi, että eläimen sekaantumisen historia ei ole kuriositeetti. Eläimen sekaantuja on Suomessa vainottu paljon ankarammin ja paljon pidempään kuin esimerkiksi noitia tai homoja. Eläimen sekaantuminen oli iso kriminaalipoliittinen ongelma 1700-luvulla. Siitä on satoja ja tuhansiakin esi-isiämme tuomittu vähintäänkin julmaan ruumiinrangaistukseen, jotkut kuolemaankin. Mennessä maailmassa ihmisellä oli tapana säätää maallisia lakeja Raamatun pohjalta. Löytyykö sieltä jokin kohta, jossa eläimiin sekaantuminen tuomitaan? Löytyy toki.
eläimeen sekaantuminen on Mooseksen kirjoissa kielletty useampaankin kertaan kuolemalla rangaistavana tekona samassa yhteydessä ja peräkkäisissä jakeissa kuin homoseksuaalisuus. Keskustellaan sitten hieman tutkimustyösi taustoista. Millaisia lähteitä käytit? Oikeudenkäyntipöytäkirjoja, niitähän on 1700-luvulla säilynyt aika hyvin jo. Niissä seikkaperäisesti kuvaillaan eläimeen sekaantumisrikosta. Tuomarit eivät oikein voineet tai käräjäkirjurit noudattaa häveliäisyyttä, vaan heidän oli todistelun takia pistettävä kaikki pienimmätkin yksityiskohdat paperille tuosta irvokkaasta teosta. Kuinka monta tapausta sinulla on tiedossasi? Mulla oli väitöskirjassa niin muistaakseni vain 300 oikeustapausta, niin ne oli niitä vakavimpia, jotka olivat menneet Turun hovioikeuteen tai Vaasan hovioikeuteen saakka. Että enemmänkin toki olisi vähällä vaivalla löytynyt. Eli tästä ei voi suoraan vetää johtopäätöksiä siitä, että kuinka yleistä tämä eläimien sekaantuminen 1700-luvulla on ollut? Ei suoraan, mutta kiertäen voi tehdä johtopäätöksiä. Eläimeen sekaantumista koskevat oikeudenkäynnit olivat paljon yleisempiä kuin esimerkiksi raiskausoikeudenkäynnit ja suunnilleen 100 kertaa yleisempiä kuin homoja vastaan nostetut oikeusjutut, joita Suomessa ei juuri lainkaan ollutkaan. Eli siis ainakin oikeudellisena ilmiönä eläimeen sekaantuminen oli erittäin yleistä 1700-luvun Suomessa. Olivatko kaikki tuomitut tai syytetyt miehiä? Väitöskirjassani, jossa oli muutama 100 esimerkkitapausta, kaikki olivat miehiä yhtä poikkeusta lukuun ottamatta. Erästä lapualaista talollisen tytärtä, Maria nimeltään, häntä syytettiin koiraan sekaantumisesta, mutta sekin syyte oikeudessa kaatui ja Maria sai päinvastoin korvausta niiltä ihmisiltä, jotka olivat herjanneet häntä eläimeen sekaantujaksi. Eli eläimeen sekaantuminen on siis leimallisesti miesten rikos. Väitöskirjassasi lukee, että oikeudellisena ja kansankulttuurisena ilmiönä eläimiin sekaantuminen haavoitti 1700-luvun ruotsalaisia ja suomalaisia enemmän kuin mitään muuta kansaa. Mitä tämä tarkoittaa? Sitä, että varmaan eläimeen sekaantumista on esiintynyt kaikissa kulttuureissa kivikaudelta nykyaikaan ja kaikissa maailman ääressä, mutta ainoastaan Ruotsissa ja Suomessa oikeuslaitos oli siitä niin pirun kiinnostunut. Mistä se johtuu? Miksi oikeuslaitos oli täällä päin maailmaa kiinnostunut asiasta? Se on hyvin vaikea kysymys. Lainsäätäjä oli jo keskiajalta saakka kiinnittänyt erityistä huomiota eläimen sekaantumisrikokseen ja sillä oli tarkat termit ja määritelmät. Kun taas homoja ei Ruotsissa ja Suomessa vainottu lainkaan. Kärjistäen asiat meni näin, että Manner-Euroopassa, Pariisissa tai Lontoossa jahdattiin 1700-luvulla homoja ja Amsterdamissa myöskin, kun taas Pohjolassa eläimen sekaantuminen oli kriminaalipolitiikan painopiste. Mitä me tiedämme tuon ajan eläimiin sekaantujasta? Onko olemassa jonkinlainen arkkityyppi? Tiedämme heistä aika paljonkin, koska oikeudenkäynnissä tietysti kuulusteltiin, että minkä ikäinen olet, mikä ammatti sulla on. Ja vähän kyseltiin lapsuudesta ja elämäntilanteestakin syyntakeisuuden kannalta. Eli eläimen sekaantujasta ei oikeastaan ole arkkityyppiä. He olivat mun mielestä aika tavallisia ihmisiä, keskivertosuomalaisia, siis kantaväestön edustajia. Kumma kyllä vähemmistöt ei tässä perversiossa olleet yliedustettuja. Tyypillinen suomalainen eläimen sekaantuja oli nuorehko renki tai paimenpoika, jolla ei ollut aiempia muita rikoksia tilillä. Mutta oli joukossa myös ihan perheellisiä miehiä, joille oli lapsuudessa opittu eläimen sekaantumistapa jäänyt päälle ja jotka sitten vasta varttuneella iällä jäivät ensimmäistä kertaa kiinni siitä rikoksesta. Noitavainojen aikaan ihmisiä annettiin perättömästi ilmi ja syytöksiä vedettiin hatusta. Tapahtuiko samanlaista eläimiin sekaantumisen yhteydessä? Joskus, mutta todistustaakka oli todella raskas 1700-luvulla. Eli eläimen sekaantumista langettavaan tuomioon, ainakin kuolemantuomioon, vaadittiin 2 jäävittömän silminnäkijän todistus ja mielellään vielä syytetyn tunnustus. Ja kun eläimen sekaantumista tietenkään ei mielellään julkisesti harjoitettu, niin se oli hyvin vaikea saada todistustaakka kasaan. Ja periaatteessa ilmiantaja otti aika ison riskin siinä, että jos syytös jää todistamatta, niin hän saa itse ankaran rangaistuksen, jopa saman rangaistuksen, mikä olisi tullut
tullut sille eläimeen sekaantuneelle. Jonkun verran oli perättömiä ilmiantoja, mutta luultavasti 100 kertaa tai 1000 kertaa enemmän oli sellaisia tapauksia, että silminnäkijä ei uskaltanut mennä viranomaisten puheille. Eläimiin sekaantuminen on tänäkin päivänä tabu, josta ei liiemmin puhuta, mutta kuinka siihen suhtauduttiin 1700-luvulla kansan parissa? Se oli törkeä rikos ja kuoleman synti, mutta ei ihmisarvoa alentava sukupuolinen perversio. Koko perversio-sana ei ollut 1700-luvulla keksittykään. Ja se tabukaan se ei oikeastaan ollut, koska eläimen sekaantumista puhuttiin paljon. Oikeudenkäynnit olivat julkisia ja niin myöskin viranomaisten kielot. Ja eläimen sekaantumisen ei-tabuluonteesta kertoo sekin, että vanhassa kansanperinteessä on vaikka kuinka paljon eläimen sekaantumisrunoja, vaikka esimerkiksi homoseksuaalisuutta ei mainita lainkaan. Kansanperinne Kalevalasta pois jätetyt runot syyttävät eläimen sekaantujaksi itseään Väinämöistä. Eli hyvin pitkään tämä pahe on kansamme keskuudessa ollut. Perttu Häkkinen. Entäpä sitten rangaistukset? Oliko kuolemanrangaistus se yleisin vai oliko lievempiäkin tarjolla? Periaatteessa laki useimmissa tapauksissa määräsi kuolemanrangaistuksen, mutta nimenomaan Suomessa se syystä tai toisesta lievennettiin esimerkiksi elinkautiseksi pakkotyöksi ja 40 ruoskan iskuksi. Ehkä siitäkin syystä, että esivalta ajatteli, että ei näitä kaikkia voi telottaa, että liian paljon tulee vertoa, mutta henki siitä saattoi kyllä lähteä, jos kaikki asiahaarat olivat raskauttavia. Siis useimmat eläimen sekaantujat jäivät kiinni vasta 50 tai 100 kerralla, että he monta vuotta harjoittivat syntiensä enemmän tai vähemmän säännöllisesti ja sitten sattumalta jäivät kiinni. Se tapa oli heillä arkipäiväistynyt. Melkein kaikkia muita rikoksia, myös seksuaalirikoksia tehtiin päissään, mutta eläimen sekaantujat lähes aina jäivät selvinpäin kiinni. Tuomittiinko tekijä maksamaan korvauksia eläimen omistajalle ja mitä tapahtui näille eläimille, joita oli käytetty hyväksi? Se oli mun mielestä tavallaan suurin vääryys eläimen sekaantumisoikeudenkäynnissä, tämä eläinten kohtalo. Eli eläin sai kuolemantuomion joko ihmisen rinnalla tai myös siinä tapauksessa, että ihminen armahdettiin. Että eläimet teloitettiin julkisesti osallisina eläimen sekaantumisrikoksia. Se oli ikävä juttu, että jos joku renkipoika takautuvasti tunnusti harjoittaneensa syntiä 10 vuotta koko kylän karjan takia, niin sinne saattoi teloituspaikalle pyöveli joutua taluttamaan 30 elikkoa useista lajeista ja iso taloudellinen vahinko koitu kyläläisille. Periaatteessa eläimeen sekaantujan omaisuudesta piti korvattaman elikoiden hinta elikoiden omistajille, mutta ei köyhillä rengeillä tai paimenilla läheskään aina ollut mitään ulosmitattavaa. Väitöskirjassasi kirjoitat, että eläimiin sekaantumisen yleisyyttä voidaan selittää seksuaalisella turhautumalla. Kerrotko hieman tästä lisää? Voidaan toki selittää, että avioliitto oli periaatteessa ainoa laillinen väylä harjoittaa lihallista kanssakäymistä ja ehkäisymenetelmiä oli jonkun verran, mutta ne oli aika tehottomia. Eli rengille ja piialla oli riski joutua rangaistuksi tai vähintäänkin häpeä, jos käppäilivät heinälatoa. Ja yksi hyvin tärkeä eläimen sekaantumisen suosiota lisännyt seikka oli se, että itsetyydytystä, onanismia pidettiin 1700-luvulla erittäin rankkana syntinä, ainakin esivallan keskuudessa, ei välttämättä kansan keskuudessa, niin aina näillä sekaantuvilla nuorilla miehillä ei välttämättä ollut mitään turvallista, helppoa tietä tyydyttää himojansa. Kuinka oikeuslaitoksen suhtautuminen eläimiin sekaantumiseen sitten muuttui seuraavalla vuosisadalla, 1800-luvulla? Ensin Kustaa III valistushallitsija 1700-luvun lopulla lakkautti kuolemanrangaistuksen eläimen sekaantumista. Ja sen jälkeen synti tai nimenomaan rikos alkoi pikkuhiljaa painua unholaan. Että varmaan tapa pysyy edelleenkin yleisenä, mutta oikeudenkäynnit harvenivat ja esivalta ei enää kiinnittänyt eläimen sekaantumiseen juurikaan huomiota. Ja se vaikenemisen ja hyssyttelyn politiikka sitten pikkuhiljaa sammutti myös rahvaa mielenkiinnon sitä tekoa kohtaan.
Tänä päivänä zoofilia on Suomessa laillista, mutta onko 1900-luvulla vielä tuomittu ihmisen ja eläimiin sekaantumisesta? On toki. Kyllähän viime sotien jälkeenkin vielä eläimen sekaantuja tuomittiin useita satoja. Ja eläimen sekaantuminen poistui rikoslaista vasta 1970-luvun alussa samaan aikaan ja samassa yhteydessä homoseksuaalismin kanssa. Kysytään vielä historioitsijan mielipide asiaan. Pitäisikö eläimiin sekaantumisen olla tänä päivänä laitonta? Eläimen sekaantuminenhan on aivan perseestä ja se on yleisen oikeustajun vastaista ja siinä mielessä sen pitäisi olla kriminalisoitua. Mutta jo 1700-luvulla esivalta huomasi, että ja oikeudenkäynnit, julkiset ankarat rangaistukset, ne eivät auta sen synnin kitkemissä, vaan päinvastoin lietsovat rahvaa mielenkiintoa. Eli ehkä meidän nyttenkin kannattaisi välttää herättämästä nukkuvaa hirviötä ja toivoa, että eläimen sekaantuminen pysyy siellä internetin synkimissä syövereissä eikä murtaudu sieltä arkipäiväämme. Näin siis historioitsija Teemu Keskisarja Panu Hietaneva haastattelussa. Studiossa Sexposaation toiminnanjohtaja Tommi Paalanen ja Perttu Häkkinen keskustelemme suomalaisen zoofilian kasvoista ja kokonaiskuvasta. Miltä, Tommi, tämä sinun korviisi kuulosti? Tai oikeastaan aloin tässä Keskisarjan haastattelua kuunnellessani miettimään sitä, että olemmeko me suomalaiset sitten yksinkertaisesti niin innokasta eläimeen ryhtyjä kansaa, vai johtuuko tämä korkea edustus näissä 1700-luvun kuviossa sitten siitä, että tosiaan tämä kriminaalipolitiikan painopiste oli jollain tavalla kohdistettu tätä syntiä vastaan? No, taustahan on se, että aikanaan niin kuin kristillisessä oikeudenkäyttöajattelussa niin kuin seksuaalirikoksien nähden, niin luonnottomuus oli se niin kuin suuri synti. Ja siinä mielessä, mistä Teemu puhui onanian synnin vakavuudesta ja vastaavasta, eläinseksi oli vastaavasti niin kuin raiskauksia vakavampi rikos, koska raiskaus oli luonnollisen halun tuote ja eläinseksi luonnottoman. Mäkään en sitä tiedä sitä syytä, jos varsinkaan kun Teemukaan sitä tiedän, sitä on aika syvällä se syy, että miksi just Pohjoismaissa oli tämmöinen, tai Suomi-Ruotsin alueella tämän erittäin jyrkkä suhtautuminen, mutta kyllä se tulee vahvasti sitten keskeään kristillisen perinteen lastista. En näe mitenkään järkeväksi väittää, että jotenkin ilmiö olisi ollut Pohjoismaissa erityisen suuri. Tietysti siihen voi vaikuttaa se, että täällä on ollut paikoin vähän eristynyttä elämä maaseudulla pitkien etäisyyksien, joskus hankalien matkojen takana. Talvi on pitkä ja kylmä. Ihmiset ei välttämättä niin paljon tapaa toisia ja liiku ydintalven aikana. Että semmoinen niin eristyneisyys on voinut tuottaa sitä, että sitten niin seksuaalinen mielenkiinto on purkautunut enempi eläinten suuntaan. Mutta kyllä eläinseksi tunnetaan kaikkien kulttuurin historiassa, missä vaan eläimiä on pidetty. Niin sinänsä ei tämä nyt erityisen pervoa kansaa niin kuin sillä tavalla ole. Niin, jos miettii vaikkapa esimerkiksi japanilaisen klassisen taiteen merkkiluomuksia, niin kuuluisa maalaus Tako Toama, en nyt muista tarkalleen, onko se 1700- vai 1800-luvulta, niin kuvastaa juuri naista mustekalan syleilyssä tai tursaan. No kuitenkin, onko zoofilia sitten, nyt me olemme tätä kriminaalipoliittista puolta tässä käsitellään, niin onko zoofilia sinun mielestäsi ylipäätäänkään eettinen kysymys tai eettinen ongelma? No ei se noin niin kuin lähtökohtaisesti ole. Että kun me kysytään siis ylipäänsä siitä, että saako ihminen ja eläin harjoittaa jotain seksuaalista kanssakäymistä keskenään, niin ei ne vastaukset tai niin kuin analyysit yleensä niin kuin eettisesti mitään mielenkiintoista paljasta. Ainoa semmoinen kysymys, jota voi pyöritellä vahvemmin etiikan kannalta, toki siis sitä vahingoittamisen lisäksi, joka on olennainen kysymys, vahingoittamiskysymys, mutta sen lisäksi on niin kuin tämmöinen suostumuskysymys, että voiko eläin antaa suostumuksensa. Ja siihen on vähän kahta linjaa, että mitä tuo Jennakin nosti esille, että eläinhän kyllä kommunikoi ja toimii aktiivisena. Esimerkiksi kiimainen uroskoira nyt kyllä pökkii sit niin kuin sitä rahia ja lasten pehmolelua, ja jos siihen nyt antautuu itse pökittäväksi, niin ei sitä nyt oikein voi väittää, että sitä eläintä olisi millään tavalla siihen pakotettu. Että siinä mielessä suostumusasia on niin kuin tämmöisissä tapauksissa nähtävissä siinä mukana. Mutta toisaalta sitten taas eläinten pidossa ylipäänsä me tarkastellaan niin kuin
etiikan näkökulmassa ennemmin tämmöistä hyvän tahtoisuuden eli benevolentian käsitettä kuin suostumusta, koska useimmat lemmikkieläimet ei ylipäänsä ole kykeneväisiä antamaan suostumusta tai käsittämään koko konseptia millään tavalla, että se on niin kuin merkityksetön se suostumuksen konsepti. Et jopa eläinoikeusajattelussa ajatellaan pitkälti niin, että eläinten oikeudet ja niiden kunnioittaminen on ihmisen velvollisuus, ihmisen niin kuin tavallaan hyvän tahtoisuudesta käsin. Filosofi Peter Singer lähti siitä liikkeelle, että tarpeettoman kärsimyksen tuottaminen eläimelle on väärin, joka myöskin rakentuu tälle hyvän tahtoisuuden ajattelulle. Ei sille, että onko eläin suostuva tai mitä eläin nyt varsinaisesti kaikissa tilanteissa tahtoo. No Singerhän oli tällaisen uuden eläinoikeusliikkeen ehdoton arkkifilosofi. Kyllä. Ja mietin tässä sitä, että onko eläinoikeusfilosofian parissa sitten zoofiliaan otettu kantaa tai onko sitä keskusteltu? Sitä on aika niukasti käsitelty, koska perinteiset filosofit on pysytellyt joskus aika pitkällä tai kaukanakin seksuaalisuudesta. Singerillä oli muistaakseni jotain tästä asiasta ja seksuaaliitikko Igor Primorac on myös käsitellyt aihetta. Ja Alan Sobel, että muutama henkilö on nyt nostanut sitä esille. Ja yleisesti ottaen voi sanoa, että on niin kuin identifioitu aika vahvasti se, niin kuin tämän kärsimysajattelun myötä niin kuin se, että se seksuaalinen suhde ei sinällä ole eettisesti mitenkään olennainen. Että sen seksuaalisen suhteen seuraukset, eli mahdollisesti se vahingoittaminen tai joku muu eläimen kaltoinkohtelu on eettisesti kiinnostavaa. Ja tämähän tulee esille, tämä on ihan samalla tavalla rinnastettavissa siihen, että ei esimerkiksi vaikkapa anaaliseksi tai homoseksuaalisuus ole eettisesti merkittävä kysymys, vaan merkittävä kysymys on se, että onko se tapahtunut vapaaehtoisesti, onko kysymys raiskauksesta vai onko kysymys suostumuksellisesta seksistä. Että eläinten kohdalla niin kun mennään samalla dynamiikalla. No, Jenna tuossa aiemmin mainitsi tällaisen zoofilian vastaparin, tai näin he itse väittävät, eli zoosadismin, jolla viitataan siis tällaiseen harjoitteeseen, jossa ihminen hakee mielihyvää satuttamalla eläintä seksuaalisessa mielessä. Niin onko tämä todellinen alakulttuuri eläimiin sekaantumisessa? Onko tällaista toimintaa vai meneekö tämä samanlaiseen urbaanien myyttien lokeroon kuin 70-luvun snuff-elokuvat? Zoosadismi, eli tällä tarkoituksellinen eläinten vahingoittaminen, on oikeastaan nyt sitä internetin syvintä syöväriä, mistä Teemu Keskisarja tuossa veisteli, että ei sinänsä eläinseksi, joka on yllättävän valtavirtaista ja helposti löydettävää internetissä, että se ei mene sinne varjoihin nykyään enää edes, mutta mä en sanoisi, että on olemassa mitään yhtenäistä alakulttuuria muuta kuin ehkä joidenkin erityistä jotenkin se internetin keskustelupalstoja, missä jotkut saattaa tätä asiaa niin jotenkin pyöritellä. Mutta enemmän on kysymys yksittäisistä ihmisistä, joilla on valitettavan niin kuin häiriintynyt suhde eläimiin, jotka käyttää hyväkseen sitä, että eläimillä on vähemmän keinoja puolustautua tai ilmaista kantaansa. Sen takia zoosadismi on vahvasti esillä ja nousee eläinoikeuspuolelta esille ja eläinlääkärien suunnalta. Että zoosadismi on se ainoa, valitettavasti ehkä se ainoa puoli eläinseksistä, joka nousee niin kuin näköpiiriin silloin, kun eläimet on kärsinyt sitä selvää vahinkoa. Et se on niin kuin, nämä niin kuin vahingot on todennettavissa ja nähtävissä, joskaan ei toki aina tietysti täysin voi päätellä, mitä on tapahtunut, mutta jos vaikka eläinten sukupuolielinten alueella jotain repeämiä vastaavia, niin saattaa olla hyvinkin epäiltävissä, että on ollut jotain tämmöistä väkivaltaista seksitoimintaa tai muuta. Mutta tämä on saman tyyppi ilmiö kuin monessa muussakin seksuaalisuuden osa-alueessa, että tietyt tämmöiset niin kuin hyvinkin ikävät lieveilmiöt nousee helpommin esiin ja ne nousee keskusteluun. Ja tätä myötä värittää sitä koko keskustelukenttää, vaikka ne on hyvin marginaalisia. Studiossa siis Tommi Pallanen, Sexpo-säätiön toiminnanjohtaja ja Perttu Häkkinen. Tässä vaiheessa ohjelmaa kuuntelemme parikymppisen Jennan haastattelun toisen osan. Voisitko kuvitella eläväsi ilman zoofiliaa tai tätä puolta itsessäsi? Voisin heittää vasta kysymyksen oikeastaan kaikille, että voisitko kuvitella, että et olisi hetero tai homoseksuaali esimerkiksi, että kyllä se varmasti onnistuu, mutta se, että kuinka mielekästä se elämä on sen jälkeen, että se on osa sinua, että zoofilia on luonteenpiirre, että se on tutkittu, että se on luonteenpiirre ja se on synnynnäinen ominaisuus, että se ei ole vaan semmoinen asia, joka tulee jostain tuolta.
Yhteiskuntamme perustuu hyvin pitkälti eläinten hyväksikäyttöön. Me tapamme eläimiä ruuaksi, me teemme eläimistä vaatteita. Nämä asiat ovat verrattain normaaleja, mutta zoofilia ei. Miten näet muut eläinoikeuskysymykset? Oletko sinä kasvissyöjä? Käytätkö nahkakenkiä? En ole kasvissyöjä, mutta olen esimerkiksi erilaisissa eläinsuojeluyhdistyksissä jäsenenä. Toimin vapaaehtoisena työntekijänä. Pyrin tekemään mitä itse pystyn omissa rajoissani eläinten eteen. Tämä lakimuutos, mitä nyt ollaan ajamassa läpi, että zoofilia kiellettäisiin Suomessa, mun mielestä se on aika järjetön ja typerä laki. Kuinka sitä tultaisiin valvomaan, miten sen voisi estää. Nyt ihan näistä lähtökohdista, kun lähdetään, että ei kukaan koskaan voi toisen asunnossa 4 seinän sisällä tietää, mitä siellä tapahtuu. Että tapahtuu paljon asioita varmasti kaikkien kotona, ja tämä varmasti on sitten yksi niistä, että mielestäni se lakimuutos ei tule ensinnäkään vaikuttamaan millään tavalla, ja mielestäni tämä on niinku tämmöinen yritys poliitikoilta, että tehdään nyt jotain hyvää eläinten puolesta, ja että nyt ovat sitten eläinten ystävätkin ja muut tyytyväisiä tähän asiaan, kun taas mielestäni pitäisi keskittyä paljon rankempiin ja tähdellisiin asioihin, mitä täällä tapahtuu eläinten kohdalla. Että esimerkiksi juuri tehotuotanto. Tehotuotanto on semmoinen, johon kuuluisi puuttua tosi paljon, ja siihen, että jos tuolla sattuukin niin, että siellä joku ihminen nyt päättää laiminlyödä kaikki 50 lehmänsä ja ne löytyvät kuolleina sieltä navetasta ja sitten hän saa siitä sakot sun muuta, niin mielestäni semmoisiin asioihin tulisi paljon rankemmin puuttua kuin taas tähän, jossa ei tässä asiassa ei ole uhreja, että tässä teennäisesti pyritään tekemään jotain ja voidaan sitten taputella vatsaa ja olla silleen, no mepäs tehtiin nyt näin hyvä lakimuutos, vaikkei tosiasiassa se ei tule vaikuttamaan mihinkään ja siinä ei ole uhria, mitä satuttaa. Teillä on näitä virtuaaliyhteisöjä, niin oletteko te sitten puhuneet ikään kuin, että suomalaiset zoofiilit jossain määrin yhdistyisivät, siis virallisesti, ja lähtisivät ajamaan omia oikeuksiaan, jos tämä lakimuutos menee läpi? En tiedä. Voin rehellisesti sanoa, että nyt en tiedä. Niin paljon ei ole juteltu tästä aiheesta vielä. Kun olet puhunut suomalaisten zoofiilien kanssa keskustelusivustoilla, niin ovatko he olleet päävoittoisesti miehiä vai naisia, vai onko tämä mennyt ikään kuin 50-50? Kyllä se on aika 50-50, että ei se, ainakin se kuva mikä minulla on, niin se on aika 50-50. Esiintyykö sitten zoofiilien joukossa tällaista lajiuskollisuutta, siis siinä mielessä, että jotkut ovat viehtyneitä esimerkiksi koiriin ja toiset taas johonkin toiseen lajiin? Kyllä, se on hyvin ihmiskohtaista, että mihinkä eläimeen, ja itse henkilökohtaisesti olen pelkästään koiriin. Mitä muita lajeja tai eläimiä sitten on mainittu näissä keskusteluissa? Esimerkiksi hevoset. Nämä ovat 2 yleisintä. Uskoisin näin. Ja onko sitten, jos joku ihminen on hevosihminen tai koiraihminen, niin tämä identiteetti ei ikään kuin muutu? Väittäisin, että ne voivat muuttua. Itsestäni en osaa sen tarkemmin sanoa. En itse näe esimerkiksi hevosia niin seksuaalisella tavalla kuin mitä näin koirat. Että johtuu myöskin varmasti siitä, että itse osaan lukea parhaiten koiria. Väitän tietäväni, milloin koira ei pidä jostain, ja olen ollut niiden kanssa eniten tekemisissä elämäni aikana, joten se on myöskin turvallisin juttu. Mitkä luonteenpiirteet tai fyysiset piirteet koirassa vetoavat sinuun? No ehdottomasti semmoinen ihan peruskoira, että iloisuus ja se positiivisuus, että kun menee vaikka tapaamaan ystävien koiria, niin ne on iloisia ja häntä heiluen ottaa sut vastaan ovella, ja että ei siinä ole mitään semmoista niin tiettyä asiaa, että. Mutta sosiaalisuus. Ehdottomasti sosiaalisuus.
Että koiran täytyy olla, koira ei voi olla esimerkiksi jos kuvittelee fyysistä kanssakäyntiä jonkun koiran kanssa, niin koira ei voi silloin olla arka tai pelokas. Jenna, onko sinun mielestäsi zoofilia moraalinen kysymys tai moraalinen ongelma? Kyllä siihen ehdottomasti liittyy vahvasti moraali, että mä en itse näe moraalisesti mitään väärää tässä, että tämä on semmoinen asia, joksikin mä oon syntynyt, mikä mussa piirre on olemassa, eikä mun mielestä itseään ei pidä moralisoida tai rankaista siitä, että mitä on, varsinkaan kun tässä ei mitään pahaa tapahdu. Eli sinun mielestäsi tässä ei ole uhria? Ei missään nimessä. Tässä on vaan kyse syvemmästä välittämisestä, kontaktista, tunteista. Myöskin siitä fyysisestä puolesta, mutta siinä ei haluta satuttaa ketään. Siinä ei ole tarkoitus aiheuttaa mitään ikävää kummallekaan osapuolelle. Sinä olet zoofiili ja perheen äiti. Onko tämä hankala asetelma? Ehdottomasti jollain tavalla. Kaikki perheen kesken ollaan aina lemmikin kanssa. Ei mitään poikkeavaa siinä, että ollaan ihan niin kuin mikä tahansa normaali perhe. Että me ei erota siinä mielessä yhtään millään tavalla. Että sitten jos taas on jotain fyysistä, mitä tahtoo eläimen kanssa tehdä, niin se taas tulee tapahtumaan niin, että lapseni ei siitä tule koskaan tietämään. Ihmisestä tavataan sanoa, että hän on sarjallisesti monogaminen, eli toisin sanoen ihastuu, rakastuu ja jossain vaiheessa tunteet saattavat kylmetä ja sitten uutta partneria tai rakastettua putkeen, niin päteekö tämä myös zoofiilien maailmassa? Onko mahdollista ihastua vaikkapa koiraan ja huomata jossain vaiheessa, että tunteet kylmenevät? Väitän, että ihastuminen ainakin on mahdollista. Tunteiden kylmenemisestä en osaa sanoa, koska tämä piirre on sinussa ja pysyy. Että ehkä johonkin, tavallaan tiettyyn yksilöön voit ensin tuntea vetoa, mutta sitten huomaatkin, että se ei ole juuri tämä eläin ei ole se sinun juttusi, että periaatteessa on mahdollista. Jotkut kuulijoistamme saattavat pohtia sitä, opetatko sinä koirallesi fyysistä kanssakäymistä tai pyritkö ehdollistamaan koiraa ikään kuin jonkunnäköiseksi seksipalvelijaksi? En missään nimessä, että se ei kuulu zoofiliaan ollenkaan, että se aloite lähtee niin ihmisestä kuin siitä eläimestä, että sanotaan nyt näin, että kyllä sen huomaa koirasta, jos se koira on kiinnostunut ja se tekee myöskin sen selväksi. No ajatellaan sellaista hyvin innokasta, lämminhenkistä koiran omistajaa, sanotaan koira-aktiivia vaikka jossain messuilla tai Facebook-ryhmässä, niin tuleeko sinulla ikinä mieleen, että jonkun ihmisen, joka on niin kuin tällainen NS-peruskoiraharrastaja, niin hän itse asiassa onkin zoofiili? No, kyllä saan välillä. Se on vain minun omaa tulkintaani, mutta monet ihmiset eivät varmaan ymmärrä myöskään sitä, että jos he tuntevat niin syviä tunteita, en väitä, että he olisivat zoofiilejä, mutta jos he tuntevat niin syviä tunteita, että välillä pelkästään sen rakastumisen tunne saa sinut ilman syytä itkemään, kun katsot koiraasi esimerkiksi, niin silloin sinä tunnet näitä samoja tunteita kuin mitä minä tunnen koiraani kohtaan. Tällainen oli siis suomalaisen zoofiilin muotokuva. Näin meille puhui parikymppinen Jenna. Ovatko zoofiiliset taipumukset sitten geneettisiä, kuten Jenna tuossa asetteli, vai ovatko ne perversio? No tämä perversio on sanana vähän sellainen, että sitä ei enää oikeastaan nykyään käytä kuin kiihkokristityt tai muuten asiasta kauhean tietämättömät, että mitä geneettisyyteen tulee, niin ennemmin puhuttaisiin myötäsyntyisistä seksuaalisuuden piirteistä. Vallitsevat teoria erilaisten seksuaalisten mieltymisten kehittymisestä on sen tyyppinen, että noin niin kuin
ihmiset saattaa olla geneettisesti alttiita kehittämään ylipäänsä voimakkaita tämmöisiä fetisistisiä seksuaalisuuden muotoja, mutta ne yleensä syntyy varhaislapsuuden aikana erilaisista syistä. Mutta ne ei ole sen vähempää niin kuin ne ei ole sen enempää muutettavissa. Oli ne geneettisiä tai ei. Mitkä tällaisia ikään kuin triggeröiviä, laukaisevia syitä sitten voivat olla? Onko näitä tutkittu? Ja tutkimus on tällä hetkellä aika huteraa siltä osin, että mitään semmoista vallitsevaa vahvaa teoriaa, että näin tämä menee. Ikään kuin läpimurtoa ei ole tehty, mutta semmoinen niin sanottu imprinting tai leimautumisteoria on yksi vahvimmista, että jotkut varhaislapsuuden mielihyväkokemukset niin kuin rakentaa sen mielihyväkokemuksen ympärille myös seksuaalisen mieltymyksen. Että se on niin kuin vähän tämmöinen, sanoisinko, freudilaishenkinenkin, mutta se on niin vahvin tällä hetkellä käytössä oleva teoria. Eli ajatus siitä, että tietyllä tavalla on jotain latenttia perustaa ja sitten joku laukaisee tämän asian varhaislapsuudessa. Joo, näin vois sanoa. Ja sitten puhutaan nimenomaan tästä aika eksklusiivisista vahvoista mieltymyksistä. Toki ihmisillä on sitten niin kuin hyvin erilaista seksuaalista repertuaaria, kun mennään tämmöisiin niin kuin ei niin kokonaisvaltaisiin seksuaalisiin mieltymyksiin, että voi olla sitten tämmöistä panseksuaalisuutta, että pystyy kokemaan hyvin monet asiat seksuaalisena esimerkiksi. Eläinseksi voi liittyä yhtenä osana tällaiseen kokonaisuuteen. Niin kyllä, elää joukossamme myös tällaisia niin sanottuja objektiseksuaaleja tai kohdeseksuaaleja, mikä nyt onkaan aivan oikea termi. No yksi tällainen asia, joka tässä vielä nousee mieleen, niin onko kaikki zoofilia luonteeltaan samanlaista? Hyvin usein zoofilia on ajateltu myös tietynlaisena korvikeseksinä. Joo, kyllä. Jos viitataan tähän Jennaan, niin Jennahan on tässä edustaa niin kuin hyvin vahvasti niin sanottua zoo-romanttista ajattelua. Eli hänellä on niin kuin tämmöinen rakkaussuhteen kaltainen suhde, tai miksi voi sanoa ihan suoraan, että rakkaussuhde eläimen kanssa, johon seksuaalisuus kytkeytyy. Mutta perinteisemmin zoofiili on erityisesti niin kuin seksuaalista kiihottumista ja viehättymistä. Että sitten kentällä noin niin kuin mun kokemukseni on, että zoo-romantiikka on yksi vahva ilmiö, mutta on paljon myös zoofiilejä, eli seksuaalisesti kiihottuvia ihmisiä, jotka eivät ole niin vahvasti romanttisia. Mutta sitten ehkä lukumääräisesti se kaikista suurin eläinseksin alue on niin sanottu korvikeseksi. Että se käytäntö, että ihmiset harrastaa eläinten kanssa seksiä, kun eläin on saatavilla ja muita ei ollut saatavilla niin kuin siinä varsinaisessa hetkessä. No pitäisikö näitä sitten jollain tavoin ikään kuin erotella enemmän selvästi esimerkiksi puheessa tai terminologiassa näitä eläimiin sekautumista, zoofiliaa ja zooromantiikkaa? No tietysti jos ilmiötä haluaa ymmärtää, niin kuin seksologiassa on ihan tarpeellista, niin totta kai pitää niin kuin ymmärtää, että kaikki ei ole sitä samaa pullaa. Että on se vähän ikävää puhua niin kuin ihmisten ihmissuhteista niin kuin sillä tavalla, että kaikkihan se on sitä samaa, että oli kyseessä nyt sitten elinikäinen avioliitto tai huorissa käynti, niin sitä samaa kamaahan se on, että ei se nyt ihan näinkään ole. Lämmin kiitos vierailusta, Tommi Paalanen. Kiitoksia. Me palaamme aiheeseen ensi viikolla. Siihen asti oikein miellyttävää viikon.